Herantis Pharma on lääkekehitysyhtiö, joka kehittää lääkkeitä tällä hetkellä kuivasilmäisyyteen, Parkinsonin taudin hoitoon ja rintasyöpähoitojen aiheuttaman lymfaturvotuksen hoitoon. Yhteinen tekijä näille kaikille on, että niille ei tällä hetkellä ole hyviä tunnettuja hoitoja. Ja Herantiksen tavoitteena on kehittää hoitoja, joilla tautien hoito voidaan muuttaa huomattavasti nykyistä paremmaksi. Yhteinen tekijä Herantiksen lääkekehityshankkeille on keskittyminen varhaiseen lääkekehitykseen, eli varhaisen vaiheen kliinisiin tutkimuksiin, joissa Herantiksen tavoitteena on osoittaa, että lääkeaiheet ovat turvallisia ja osoittaa, että niistä on hyötyä potilaille, jotka kyseisiä tauteja sairastavat. Tämän jälkeen Herantiksen tavoitteena on ulkoistaa lääkkeiden myöhäisen vaiheen kliininen tutkimus siten, että lääkkeiden jatkokehitys lisenssoidaan kotimaisille tai kansainvälisille suurille lääkeyhtiöille, ja tästä saatava tulovirta royaltimaksuina ja virstanpylväsmaksuina voidaan käyttää yhtiön toimintaan jatkossa, kun yhtiö etsii uusia lääkeaihioita ja lähtee edelleen kehittämään niitä varhaisessa vaiheessa. Yhtiön tavoitteena on olla tulokseltaan positiivinen vuonna 2017, ja tämä tavoite saavutetaan, mikäli yksikin yhtiön nyt 3 käynnissä olevasta lääkekehityshankkeesta onnistuu siten, että vähintään yksi näistä aiheista saadaan kaupallistamissopimuksen alle vuoden 2017 loppuun mennessä.